Maanviljely on kasvien kasvattamista ravinnoksi. Leipää syödään lähes joka aterialla. Leivän päälle laitetaan usein levitettä. Mistä levitettä tehdään? Heinä, rypsi, ohra. Suomessa viljellään kauraa, ohraa, vehnää ja ruista. Suomessa kasvatetaan viljakasveja ihmisten ruuaksi ja kotieläinten ravinnoksi eli rehuksi. Ohran ja kauran sadosta suurin osa menee rehuksi. Vehnää ja ruista kasvatetaan lähes pelkästään ihmisten ravinnoksi. Osa sadosta säästetään siemenviljaksi, joka kylvetään maahan seuraavana keväänä. Viljakasveja kasvatetaan pellolla. Heinää kasvatetaan eläinten rehuksi. Kesällä lehmät, lampaat ja hevoset syövät tuoretta ruohoa laitumella. Laidun on eläinten ruokailuun tarkoitettu aidattu alue, jossa kasvaa ruohoa. Laitumilla kasvava ruoho on nuorta heinää ja apilaa. Ruohoa ja heinää kerätään talven varalle kahdella tavalla tuoreena kerätty ruoho silputaan ja siihen lisätään säilöntäainetta. Heinää voidaan myös kuivata, jolloin se säilyy ilman säilöntäaineita. Usein ruoho tai heinä kääritään muoviin. Tällaisia valkoisia pakkauksia näkee usein maaseudulla. Rypsistä saadaan rypsiöljyä. Keltaisena kukkivat rypsipellot näkyvät kauas maaseudun maisemissa. Rypsin siemenistä puristetaan rypsiöljyä, jota käytetään ruokaöljynä ja levitteiden raaka-aineena. Osa maatiloista on erikoistunut perunanviljelyyn. Peruna menestyy koko Suomessa ja sitä kasvatetaan kotienkin kasvimailla. Lounaissuomessa kasvukausi alkaa aikaisin. Siellä on erikoistuttu varhaisperunan viljelyyn. Varhaisperunasta saadaan satoa jo kesäkuussa. Talviperunan sato kerätään vasta myöhään syksyllä. Tärkeää. Viljaa kasvatetaan sekä ihmisten että eläinten ravinnoksi. Lehmät syövät heinää kesällä laitumella ja talvella säilöttynä tai kuivattuna. Rypsistä saadaan ruokaöljyä ja levitteiden raaka-ainetta. Perunaa viljellään kaikkialla Suomessa. Tehtäviä.